Poliisista terve! Minä olen Sami Ruusuvuori ja olen Helsingin poliisisoittokunnan ylikapellimestari. Tänään poliisisoittokunnan lastenvideolla puhumme tärkeää asiaa liikenteessä liikkumisesta ja liikennevaloista. Luvassa on myös poliisileijonan ja ketun seikkailuja lasten liikennekaupungissa. Päivän soittimena esittelemme teille Clarinetin. Helsingin poliisisoittokunta on poliisin edustusorkesteri, joka konsertoi ympäri Suomea. Iltakonserttien lisäksi teemme paljon valistuskonsertteja lapsille ja nuorille erilaisilla teemoilla. Näillä valistuskonserteilla vuonna 2019 tavoitimme jopa 26 000 lasta. Seuraavaksi Sanna esittelee orkesterimme puupuhaltimen Clarinetin. Moikka! Mun nimi on Sanna ja mä haluaisin kertoa teille vähän klarinetista. Klarinetti on tämmönen pitkänmallinen puusoitin ja sitten tässä suukappaleessa on kiinni tämmönen lehdykkä, joka kiinnitetään kiristimellä. Ja sitten kun tähän puhaltaa oikein kovasti, niin sitten tää lehdykkä alkaa väristä ja siitä syntyy tää klarinetin kaunis ääni. Klarinetilla se voi soittaa tosi kovaa ja tosi hiljaa. Tässä yksi esimerkki siitä, että sillä voi soittaa tosi lujaa. Ja sitten sillä voi soittaa ihan sellainen hipihiljaa. Ja sitten sillä voi soittaa tosi laajalta äänialalta, sillä voi soittaa tosi matalalta. Tai ihan kauheen korkealta. Mutta mun mielestä parhaiten se klarinetti soi kuitenkin tästä ihanasta keskirekisteristä. Tällainen soitin olisi klarinetti. Poliisileijona näki ketun ajavan potkulaudallaan hurjaa ylinopeutta ja lähti taka-ajoon. Vuorossa on poliisileijonan seikkailut. Kettu, tiedätkö, että olet lasten liikennekaupungissa, jossa hurjastelu on kielletty? Ja tiedätkö, että potkulaudalla ei saa ajaa autotiellä? Kettu ihmettelee, että eikö tämä ollutkaan rallirata, ja pyytää anteeksi. Poliisileijona sanoo, että saat anteeksi tämän kerran. Tulehan, nyt minä opetan sinulle liikennesäännöt, niin tiedät, miten potkulaudalla liikutaan. Tämä on jalkakäytävän liikennemerkki. Jalkakäytävällä liikutaan potkulaudalla rauhallisesti, muita häiritsemättä ja vaarantamatta. Risteykseen tultaessa noustaan kävelemään, pysähdytään ja seurataan muun liikenteen kulkua. Ja vaikka olisi liikennevalot, muistetaan aina ensin katsoa vasemmalle ja oikealle sekä risteyksessä vielä taaksekin, koska sieltä voi tulla kääntyvä ajoneuvo. Vasta sen jälkeen ylitetään tie reippaasti. Kettu tunnustaa, että hänellä on vielä paljon opeteltavaa. Poliisileijona sanoo, että kannattaa harjoitella jatkossakin asioita, esimerkiksi täällä lasten liikennekaupungissa. Vanhempien kanssa on hyvä opetella yhdessä liikenteessä liikkumista
ennen kuin lähtee yksin vaikkapa koulutielle. Poliisileijona kehuu kettua, kuinka nopeasti hän oppi potkulaudalla liikkumisen ja liikennevaloristeyksen oikeaoppisen ylittämisen. Kettu on hyvin ylpeä ja nauttii selvästi kehuista, mutta nyt täytyy jo rientää uusiin seikkailuihin. Jos risteyksessä on liikennevalot, punaisen valon palaessa odota ja vihreä valon palaessa ylitä tie. Vaikka vihreä valo palaa, muista aina katsoa ja varmistaa, ettei autoja tule tai että ne ovat varmasti pysähtyneet. Seuraavassa jaksossa puhutaan pyöräilystä, tutustutaan mallet lyömäsoittimiin ja katsotaan totta kai myös poliisileijonan seikkailuja. Moi moi!